Irrota säleikön muoviritilä painamalla alareunaa ja nostamalla sitä samalla ylöspäin ja sitten ulospäin. Hyttysverkko asennetaan ja poistetaan heti tämän säleikön taakse. Hyttyskautena säleikkö on syytä pitää paikoillaan. Talvikautena verkko kannattaa poistaa, ettei mahdollinen irtolumi tartu siihen ja tuki ilmanottoa. Molempien säleikköjen hyttysverkot ovat identtiset. Sängyn päädyssä oleva vaahtomuovinen raitisilma-aukon tulppa irrotetaan aina keväällä kelien lämmitessä. Ja laitetaan takaisin syksyllä, kun kelit taas kylmenevät.